Tänään on lokakuun 22. päivä ja on tällainen aika hieno valoisa syksyinen päivä. Ja tämä paikka on Kintulammin retkeilyalue Tampereella. Kintulammi on siis mun lähiretkeilyalueeni ja täällä tuleekin vietettyä paljon aikaa. Nyt lähdetään semmoiselle 24 tunnin retkelle tästä. Yhden yön yli siis viivytään ja lähdetään nauttimaan luonnon rauhasta ja luonnon läheisyydestä. Ja kun repussa on vielä hyvää ruokaa mukana, niin eipä siihen viihtymiseen sitten paljon muuta tarvitakaan. Tervetuloa mukaan reissuun ja katsomaan vähän Kintulammin maisemia. Morjesta vaan, onpas taas mukavaa olla ulkona liikkeellä. Aurinko meni kylläkin heti pilveen, kun rupesin tuossa kehuskelemaan, että on valosaa ja aurinkoista, niin se meni saman tien jonkun pilvenhattaran taakse piiloon. Kintulammihan on siis sekä tämän järven että tämän retkeilyalueen nimi ja joskus vähän hämäävää, että kummasta puhutaan. Lammihan on siis sama asia kuin lampi, se on näillä main joku paikallinen tämmöinen ilmaisu. Mun käsittääkseni täysin samaa tarkoittaa kuin lampi. Tuolla järven toisessa päässä on tuollainen kaupungin vuokramökki ja sitten samalla rannalla tuolla on sitten laavu, mikä on kaikkien käytössä. Käydään katsomassa tuossa laavulla. Kintulammin laavu on tällainen aika pieni ja hauskan näköinen laavu ja vaikka hirret on vanhan näköiset, niin ne on kierrätetty jostain muualta, että tämä rakennus on kyllä ihan uusi, että se on tämän vuoden keväällä pystytetty tähän. Hyvä idea kyllä tuoda vanhat hirret jostain. Tuossa on sitten laiturin pätkä järven rantaan tuossa, että saa paremmin siitä vettä ja kesällä pääsee sitten paremmin vedestä ylös. Se teki pienen sateenkin tossa ja mä laitoin sitten vähän reippaampaa vaihdetta päälle ja tulin nopeasti tänne seuraavalle järvelle pohjoisen suuntaan. Tää on Kaulamoinen. Täällä on yksi retkeilyalueen tulipaikka myöskin ja tänne jäädään sitten yöksi. Tässä Kaulamoisessa on tommonen tosi kapea kohta ja se on varmaan järvi saanut nimensä siitä sitten. Järvi jatkuu siis vielä tohon suuntaan ja leveneekin jonkun verran tuolla vielä sitten ja tuossa suunnassa, mistä tultiin, niin tuollahan se on tommonen aika leveä. Siinä on tuollainen kaulakohta sitten. Tulipaikka on tosiaan täällä rinteessä sitten ja tuolla se järven loppupää näkyykin tuolla taustalla. Ja puuliiteri on sitten tuolla niin kuin mäen päällä vähän matkan päässä tästä. Ihan kohtalainen paikka löytyi riippumatolle tästä rinteestä ja me ollaan siis joku 50 metriä siitä tulipaikasta. Se on tossa suunnassa ja jätin vähän tämmöistä hajurakoa, että jos tulee joku muu porukka tuohon, niin saa kuitenkin sit omaakin rauhaa tässä. Nyt on siis maanantai-ilta, että ei ole varmaan kovin todennäköistä, että tulisi muita, mutta ei sitä tiedä. Tuossa sateli siis sillä lailla, että piti viritellä tarppikin niin kuin ensin ja näitä muita kamppeita sit vasta täällä tarpin suojissa. No nyt kyllä sade taukos ja itse asiassa taivas näyttää hyvinkin valoisalta nyt tällä hetkellä. Hyvä niin. Hyvät näkymät suoraan riippumatosta tonne järvelle. Nyt on kyllä niin nälkä, että pitää lähteä laittamaan jotakin ruokaa. Ei oikein pysty ajattelemaan edes mitään muuta, kuin maha kurnii koko ajan. Mulla on vähän glögitiivistettä tässä, niin mä ajattelin, että vois hörppiä ensin mukillisen glögiä. Alkaa olla kohta se aika vuodesta, että joulukin lähestyy. Kaupoissahan on ollut jo jonkun aikaa kaikki tämmöiset glögit ja suklaat ja mitä kaikkea siihen jouluun nyt liittyykään. Tuliko vähän laihaa?
Voisi alkupalaksi syödä tämmöisen chorizo-makkaran. Nämä on jotain tämmöisiä Noel-merkkisiä espanjalaisia chorizo-makkaroita. Ihan Prismasta ostin siis. En ole aikaisemmin testannut. No niin, testataan chorizo-makkaraa. Tää koostumus on ainakin tosi tämmönen kiinteän tuntunan verrattuna niinku täkäläisiin makkaroihin. Tää on niinku tosi kiinteätä tavaraa. Onko tässä tosiaan lihaa sitten niin paljon vai mistäköhän toi koostumus tulee? No, en tiedä. Onpa muuten hyvää. Erittäin hyvää. No, varsinainen päivällisruoka olisi sitten pari broilerifilettä. Mulla on ne tässä ja mä paistan ne halsterissa. Sitten sen kanssa tulee parsakaalia. Mä keitän niitä hetken. Lisään ruokakermaa ja sitten tämmöstä savujuustoa. Hilma savujuusto. Tää on ihan loistavaa tavaraa kyllä. Saas nähdä minkälainen yhdistelmä näistä tulee. Tuosta. Mahtuukohan nää hyvin tää? Mahtuu. Noin, ja sitten tulen päälle vaan. Siinä on toi parsakaali nyt kevyesti keitettynä ja mä kaadoin melkein kaiken veden siitä pois, mutta jätin ihan pikkusen tonne kattilan pohjalle ja sitten lisäksi vaan tuota kermaa. Tätä juustoa ajattelin laittaa 3 tuommoista siivua, vaikka nämä on kaikki siis ihan sitten mutu tuntumalta nämä mun annostelut. No se juustomäärä suli helposti tähän kermaan kyllä. Tässä on nyt vaan liikaa nestettä. Vitsi kun se on aina vaikea arvioida, että mikä on hyvä määrä. Täytyy vaan keitellä tota nyt sitten, kunnes se koostumus on parempi. Nämä kanat on tässä enää vaan siksi, että ne pysyy lämpimänä. Ne on kyllä kypsiä jo. Mä ripottelen vaan vähän sen suolaa noiden kanojen päälle, eipä se muuta tarvii. Ihan hyvää tästä tuli, mutta ei nyt mikään niinku legendaarinen missään nimessä, että toi savuaromi maistuu ehkä vähän liikaa tässä. Perus koskenlaskijajuusto olisi voinut olla parempi. Kyllä tää ihan hyvää on silti. Voi. Kello on vähän yli 10 ja tulin tähän riippumattoon lepäilemään ja lämmittelemään, että en mä vielä kyllä varmaan unta saa, mutta mä kyllästyin istumaan tuolla tulilla, kun on jo aika pitkä toi pimeän aika, että 6:00 nyt laskee se aurinko ja sen jälkeen alkaa nopeasti sit hämärtyä ja näin, että vähän niinku tylsää istua pimeässä sitten pitkiä aikoja hereillä siinä. Siihen pitää nyt tottua taas sitten, että se vuoden pimein aika lähestyy sieltä. Ja ei ole kyllä mikään suosikki aika vuodesta niin kuin itselleni, että tämä marras tai niin kuin loka-marras-joulu aika on kyllä vähän semmoista niin kuin lohdutonta karua aikaa jotenkin, mutta kyllä se talvipäivän seisauksen jälkeen sitten helpottaa, sitten alkaa se kevään odotus. Suosikkiaikaa mulle on sitten se just maalis, huhti, touko siinä, kun päivät pitenee kovaa vauhtia ja valoisuus lisääntyy. Jotenkin sitä niin kuin itsekin elää tavallaan siinä niin kuin syklissä sillä, että. Mutta en mä nyt sillä lailla mitään halua ruveta valittamaan siitä, että eihän se kevät ja kesä niin kuin tuntuisi missään nimessä samalta tietenkään, jos ympäri vuoden olisi valosaa ja lämmintä, että ei siinä. Kyllä tämä niin kuin vuoden kierto on ihan hyvä. Monesti vaan lumetonta sitten niin kuin vuodenvaihteeseen saakka niin kuin näillä main, että no se lumen tulo on muutenkin niin kuin ihan täys niin kuin
täyttää arpapeliä sillä lailla, että tuleeko lunta vai ei, mutta että meinaan, että jos tulee lunta, niin se tulee yleensä vasta sit vuodenvaihteen jälkeen tai siinä main. Ja sittenhän se niin kuin valoisuus tietysti helpottuu siinä sitten, kun lumi heijastaa valoa ja näin, mutta semmoista. Ei tässä nyt auta kuin totutella vaan taas tähän pimeyteen ja näin. Mut joo, kyllä kai sitä voisi yrittää sitten saada unta ja aamulla homma jatkuu. Huomenta. Kello on 9. 0,5 astetta näytti olevan plussan puolella lämpötila, mutta aika raikasta on kyllä ja järvestä nousee selkeästi semmoinen kylmä henkäys. Kun tuli tähän rantaan, niin ei voi oikein olla huomaamatta. Tämän kirveen on mulle sponsoroinut Lamnia, ja tää on tällainen Hultafors Hulton retkikirves. Tää on tällainen 800 gramman painoinen retkikirves. Tässä niin terä painaa 0,5 kiloa ja sitten varsi siihen päälle, niin tää on niin kertaluokkaa järeempi kirves kuin mitä se mun pieni Outdoor Axe on. Se, minkä takia mä toivoin tätä mallia, oli tää niin varsi, että tää on sopivan mittainen, että tää menee vielä niin reppuun hyvin. Ja sitten tässä on leveyttä, että mulla on isot kädet, niin saan sitten kunnollisen otteen, että siihen tarvii tuota pinta-alaa vähän sen, että se ote on hyvä ja ei sitten pyörähdä tää kirves kädessä, kun tällä lyö. Lamniahan on siis suomalainen verkkokauppa ja niillä on valtava valikoima puukkoja ja kirveitä ja tomahawkkeja ja kaikkia mahdollisia teräaseita ja työkaluja ja olen ollut niiden asiakas jo aika pitkään ja just ostin puukon sieltä ja sitten tuli ajatus tästä. Ja mulla on teille alennuskoodi 10% nyt seuraavan parin viikon ajalle, jos haluat mennä Lamnian verkkokauppaan ostoksille, niin saat koodilla 10% sitten hinnasta pois. Se koodi ja sen voimassaoloaika löytyy sitten tästä videon kuvauskentästä.
Nyt onkin oikein kunnon äijäaamiainen, kun jäi pari näitä chorizo-makkaroita. Sitten mulla on pari kananmunaa ja kahvia. Tämmönen aika lihaisa aamiainen. Normaalisti en ehkä välittäisi ihan näin äijäaamiaisesta, mutta nyt kun noita makkaroita jäi eiliseltä paria. Nämä on siis tosi hyviä, niin syön nää kyllä pois. On kyllä rauhallinen aamu. Ihan täysin paikallaan seisova ilma. Lintujen ääniä kuuluu vähän enemmän tuossa aikaisemmin, mutta no nyt palokärki lurittelee tuolla. Mahtakohan kuulua sinne saakka. Mutta meinaan kaiken kaikkiaan tosi hiljainen metsä tietysti, kun on tää aika vuodesta ja näin. Aivan tommonen tasaisen harmaa pilvipeite on kyllä. Mun mielestä piti olla niinku aurinkoista, mutta eipä noista sääennusteista aina oikein tiedä. Laitoin kamat kasaan ja voidaan mennä katsomaan paria paikkaa tässä paluumatkalla sitten. Ensin tuossa tulee Kaukaloisten kallio. Siinä on semmonen hieno pieni pyöreä lampi metsässä ja siitä nousee semmonen kallio reuna vieressä ja siellä päällä on nykyään sitten laavu. Tämä on Kaukaloinen, tällainen pieni pyöreä lampi täällä metsässä. Mun mielestä tähän ei tule mitään laskuojia, että tää on ihan niinku seisovaa vettä täällä metsässä. Tuossa on sitten Kaukaloisten kallio. Se on tällainen pitkän mallinen kallion reuna tossa ja tuolla päällä on tosiaan nykyään sitten retkeilyalueen laavu. Mennään sinne. Tällainen. Nämä laavut on kaikki vähän tämmöisiä niin kuin persoonallisen näköisiä, kun nämä on itse asiassa niin kuin arkkitehtien suunnittelemia. Niin ne on sitten kaikki niin kuin jättänyt vähän erilaisen kädenjäljen näihin laavuihin. Oliko tässä 3 eri arkkitehtiä, ketä on ollut suunnittelemassa näitä? Jos oikein käsitin, niin ne on kaikki kyllä niin kuin retkeilyharrastajia, että ei ne tiedä sillä niin kuin pystymettästä on suunnitellut tämmöisiä kuitenkaan sitten. Tää on kyllä ihan hauska paikka. Tuossa on se kallion reuna, mitä katsottiin tuolta alhaalta. Joskus aikanaan, kun olen itse käynyt tässä ensimmäisiä kertoja, niin tässä oli vaan semmoinen rämäpressulaavu ja tää oli paljon koskemattomamman näköinen tää kallio, että nyt tää on kaikki tämmöistä niinku tallattua. Tässä tietysti, kun ihmisiä käy paljon. Tässä on tää pieni nähtävyys täällä, ei tässä oikeasti ole mitään nähtävää. Kirkkokivi. Tässä on vaan se tarina, mikä tässä on se juttu. Täällä on siis toinen siirtolohkare tässä keskellä metsää. On se nyt aika iso kivi, et ei siinä. Mutta ei toinen mikään niinku kovin poikkeuksellinen mun mielestäni joo. Tässä on vaan siis semmoinen tarina, että kun täältä oli joskus aikanaan liian pitkä matka kylille kirkkoon, niin sitten paikalliset ihmiset piti täällä niin kuin sitten jotain kirkonmenoja, ja tätä alettiin sanoa kirkkokiveksi. Se on siis se juttu. Onhan toi nyt siis aika iso kivi, ei siinä, mutta jos ei tiedä tarinaa, niin ei tossa nyt paljon katsottavaa kyllä ole. Meikäläisen korvaan se kuulostaa kyllä vähän sepitetyltä tarinalta, että ihmiset ei viittinyt kävellä kirkolle saakka, niin tässä olisi pidetty jotain hartauksia sitten, että Suomessa ja täällä niin kuin sisämaassa etenkin vastustettiin kristinuskoa tosi pitkään, että vielä sotien aikaan 30- ja 40-luvulla on ollut jäljellä paljon sitä ikivanhaa luonnonuskoa ja siihen liittyviä tapoja ja näin. Ja en mä nyt mitenkään suuresti ihmettelisi, vaikka tässäkin olisi loppujen lopuksi kyse jostain semmosesta, että täällä muistettiinkin jotain vanhempia jumaluuksia kuin sitä uutta, mikä oli vähän niin kuin tuontitavaraa. Se on aika iso mänty toi. Tämä on Tampereen vanhin metsä Vattula. Täällä on jonkun verrankin tommosia ikimäntyjä.
lopetellaan tämä reissu tähän. Tämmöiset lähiretket on kyllä ihan parhaita ja lähimetsä on mulle tärkeämpi kuin joku tunturi jossain 1000 kilsan päässä. Että tämmöisiä reissuja pääsee tekemään tosi paljon ja helposti ja sitten pidemmälle lähtiessä pitää olla enemmän aikaa käytössä ja sillä lailla. Mutta kiitoksia seurasta ja seuraavassa videossa taas jatketaan. Morjens!